Ja sanoin, että kokoomuslainen pienituloisilta leikkaaminen ei meille perussuomalaisille käy, niin arvatkaapa mitä? Lisää leikkauksia on nimittäin tulossa. Työttömät, eli selkeästi te siinä, lapsiperheet ja opiskelijat, seuraavaksi leikkaamme teiltä hiukset. Herra siinä eturivissä voisi aloittaa leikkaamalla tuon lampaankarvan ja rouva siinä vieressä voisi leikata säärikarvat. Sillä valtiovarainministeriö edellyttää kaikilta tällaista sievää polkkatukkaa. Mustat ja kiharat hiukset me joudumme näillä puheilla leikkaamaan tästä maasta kokonaan, niin kuin valtiovarainministeriössä sanotaan, hevon. Ja samoilla saksilla leikkaamme tietenkin hameet. Minä puolestani osallistun leikkaamalla mekkoni tästä ja tästä. Voisimme myös leikata tästä shown pituudesta ja poistaa kaikki ulkomaalaiset artistit, jotka ovat tulleet rajan yli luvattomasti. Mutta lopuksi haluan vain todeta, että empatia ei kuulu politiikkaan eikä karvat alapäähän. Kiitos ja hyvää illan jatkoa.